the prison of Taliban. Why they keep me here till today? You ask about that, please. You ask what about my situation. Please do check for me, please. Please do check for it. If you are looking for the justice, if you are looking for the truth, why the American troops they keep me here? Meidät komennetaan eteenpäin. On mahdotonta tietää, miksi epätoivoissaan huutava vanki on täällä. Vain 10 Guantanamo-vankia vastaan on tähän mennessä esitetty selkeät syytteet sotarikoksista. 10? 10. But that's not very many. We have more cases that are pending that will be charged in the near future. How many? Right now we're not exactly sure what that number will be. Guantanamon vangit on kuulustellut niin sanottu tribunaali. Se antaa esityksen siitä, vieläkö vankeutta jatketaan vai voiko vangin joko siirtää tai vapauttaa. Halutessaan vanki saa testauttaa statuksensa kerran vuodessa niin sanotulla hallinnollisella arviolautakunnalla. Pääsemme hetkeksi seuraamaan arviolautakunnan istuntoa, tosin ilman kameroita. Tutkittavana olleelle nuorelle jemeniläiselle vangille ei kerrota, mistä häntä syytetään tai miksi häntä pidetään vangittuna. Puolustusasianajajaa ei ole. Kun vanki yrittää kertoa meille tarinansa, meidät poistetaan salista. Emme saa tietää, miten jemeniläisvangin kävi. The factors are the threat that the detainee presents to the United States and its allies, and the intelligence value that can be gained from the detainee. What is the threat that they might present? The threat is that they may return to the battlefield and wage war on the U.S. and our allies. What battlefield is that? The world right now. The global war on terror is a unique battlefield in that it's not typically in one geographic location. It's the real world. It's everywhere. Vankeja on kuulusteltu vuosia. Heille on esitetty samat kysymykset uudelleen ja